Eikö se tulee tuolta kohtaa? Vedetään aika sivuus. Ja vedetään aika sivuus. Tuo minuutti on mennyt. No niin, se tulee se. Kivasti yksin tuohon. Autolla tosi kiva ajaa. Wow. Eikö toi nyt tee? Niin? Ei kuule mitään melkein, kun huristaa koko ajan. Niin, ja puolella kovemmin. Ei usko. Niin! Häh? Kauhean ei tässä lähellä. No niin, mennään tonne päin vähän. Nyt se menee vähän kauemmas. Nyt vähän liian. Ei kun sauraa tuoltakin kuulemma. Ei kun sauraa tuoltakin kuulemma. Jaa. Mun sormet jää tuohon. Mitä jätkä tonne saakka nyt tuolla? Mun sormet Eihän jää tässä tuohon. kuulu sitä niin. Häh? Kuuluuko tuossa ääni? Joo. Tietysti kuuluu. Niin kuin jossain ei kuulu kyllä. Niin. Tuolla ja... Voi ei, nyt tulee paljon lunta. Joo, tohon on kiva sit hyppellä. Vai mitä? Jes, tohon hypellään todellakin. Joo. Ajattele sit, kun kaikki on otettu, niin kuin paljon tuossa sitto. Mistä hypätään vaan toisella. Ja joku vielä hukkuu tonne lumeen. Niin! Eikä tuohon tulee tuossa kasaan. Me voidaan levittää sitä itse. Tuo yli 3 minuuttia.